No niin, mun mielestä tässä taas terveä. Nyt saatte normaalista poikkeavan Farming Simulator 19 videon. Ja aloitetaan tyhjästä, mutta... Tadaa! Webcam, facecam, mikä tää. Ja mulla nyt vaan sattui niinku jäämään tosta striimistä, että mä siis eilinen striimi meni niin myöhälle, että ei vaan enää niinku huvittanut alkaa laittaa green screeniä pois ja valoja ja heijastimia ja kameraa ja kaikkia, niin mä ajattelin, että mä jätän ihan kun huomenna, eli nyt tänään kuvaan tämän Farming Simulator-videon, niin jätän tähän videoon nyt sitten kerrankin sitten. Ja tuli tuossa eilen ladattua toi Flegel Timberrunner autolaadi, mutta sitten ei saatu jännästi muuten sitten tonne multiplayer-servulle. En tiedä miksi, mutta se sanoi, että se on korruptoitunut. Ja no, se ei nyt liity sikäli tähän, aloitetaan tyhjästä sarjaan, mutta ajattelin vaan sanoa, mulla on tässä tää joystick ja ratti, joystickia toki tuskin nyt edes käytän, mutta se on siinä ja eikä siinä. Aloitetaan tyhjästä, eli jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Mihinkään me jäätiin, tuo juna lähtee tuosta kuitenkin liikkeelle. Niin, mä oon saatu puitua tuo. Vitsi, mä en oo kattonut niitä kommentteja, mitä siellä on muuten ehdotettu nyt tekemään. Tehdäänpäs semmonen, että mä käyn nyt tsekkaa kommentit tästä asiasta. Ihan mulle jäi tässä näköjään tämä peli päälle. En tiedä, kuluko täällä aika, mutta sen ei nyt sikäli ole väliä. Eli ehdotettiin, että kylvetään, kun mehän suunniteltiin tämä, että kylvetään kahdessa osassa. Niin, eniten saa ääniä käytännössä. Sieltä oli tosi vaikea sanoa, mutta hernettä, onko tässä hernettä ja soijaa? Soista saa, siis kaikkihan ei tiedä, mutta soijasta ja rypsistä, niin niistä tulee vähiten satoa, mutta toki niillä on niin käytännössä eniten hintaakin. Eli mä nyt en sikäli tiedä, että mikä on niinku se vörtein laittaa, koska sellaista vörttiä ei nyt niin ole. Mutta katsotaan, kuinka meillä on noita siemeniä ja että vähän, että mitä meidän tosiaan kannattaa. Meillähän on suora kylvökone ja me voitais vaan suoraan kylvää, koska niin tosiaan voidaan. Niin aleta välttäämään tähän vai tässä vaiheessa vielä kun tällä traktorilla ei oikein riitä tehot siihen. Elikkä se olisi nyt kaura. Kyllä, koska vaihdettiin. Joo, toi on tuo rypsi. Toisette se herne kato soijapapu. Toi on se joku, mikä kerää typpiä, jos oikein muista. Toi heinä, vehnä, ohra, kaura. Okei, siinä meni. No pistetään tätä soijapapua kautta, joku sanoo herne. Pistetään nyt ainakin sitä jonkin ai. Pistetäänkö kaikki, koska siitä tulee määrällisesti vähemmän. Pistetään sitä. Pistetään kaikki sitä, vaikka kylvetäänkin niinku kahdessa osassa. Vedetään se raja muuten heti ensiksi siitä. Ihan sen takia, koska tämä traktori ei ole mikään niin tehokkain ja sitten kun tuo on maan vaihtelua niin paljon, niin tämä ei vaan jaksa vetää tämä traktori. Eli avohtiarallaan me ollaan nyt siinä rajan päällä itse asiassa, niin pitää vähän pakittaa. Ja se on aika hyvä rajapyykki myös tuo laitos, mikä meillä on tuossa. Mikä työpaja nyt sitten ikään oliskaan nimi, niin tästä voisi mennä rajaan. B:llä päälle ja VT. Se ei mennyt päälle aluksi. Tästä näin tehdään NS-rajaan, että koetaan nyt vetää ihan kahdessa osassa tosiaan sen helppouden takia, niin sanotusti. Mua vähän häirittää, kun tää pellon tekstuuri, kun se on tuollaista jännää kuviota, niin miksei se voi niinku... Ai vitsi. Tiedättekö mitä? Mä hokasin nyt vasta, että mulla on mikrofoni ollut tuossa ihan sivussa ja ääni on varmaan ollut ihan paska. Mä en tiedä, miksei mulla nyt ole ennemmin voinut tulla tää mieleen, mutta tosiaan nyt kylvetään soijapapua. Toivottavasti mä sain tuon äänen jotenkin editoitua, ettei mun tarvi uusiksi alkaa kuvaamahan. Joo, pitääköhän mun katsoa, miten se nyt meni. Mä ajan tänne päähän ja katsotaan, kuinka meidän käytihin tässä, että No, saatiinpa kuvaa nyt, ainakin vaikka ääni. Ääni olikin ihan huono, kun mikrofoni osoitti seinään. Kirjaimellisesti seinään. Niin,
Vedetään tänne päähän ja mä nopea pistän paussille ja tsekkaan, että miltä. Kuinka paskasti niin sanotusti meni. Ehkä me pärjätään tuon äänen kanssa nyt kuitenkin, joten jatketaan vaan työstämistä ja toivottavasti saitte selvää, minä pahoittelen kovasti. Nyt oli kyllä aika noobimoka, jos näin voi sanoa. Aika noobimoka. Mutta tosiaan näin tää kylvä pitäisi onnistua paljon paremmin. Säästetään enimmiltä niin kuin maan vaihteluilta ja tuota, pitäisikö meidän ottaa taas tähän heti alkuun, näinkin alkuun, Time Lapse, vedetään vaikka tämä ensimmäinen pala tästä ja mulla on näköjään muuten Deathzonea taas ihan järkyttävä määrä täällä pelissä. Pitääkö se aina käydä säätästä? Se on varmaan taas se 14%. Rattissa olla aika paljon vinossa, että tää kääntyy niinku yhtään. No mä ajattelin, että minkä takia tää ajaminen on näin hassun tuntuusta. Mä käyn säätää sen ja mennään Time Lapsella muutenkin. Ja aletaan olemaan täällä loppuvaiheilla tätä ensimmäisen osan kylvöä. Päättelin, että palataan nyt tähän astialle vielä. Toi kolme kierrosta on vähän ehkä tiukka tuohon kääntymiseen, että kyllä mä ajattelin, että mä vedän varmaan tuossa toisella puolella 4, vaikka tää tuleekin sitten lyhyemmäksi tää edestakaisin matka ja käytännössä silti saman määrän joutuu vetämään tuossa. Tuossa toisella tavalla, mä olisin nyt voinut kyllä kääntyä ja kun joka tapauksessa pitää kääntyä, mutta heitään tästä tuo pikku pala siitä vielä nuon ja ajellaan toiselle puolelle. Noin kiva, kun tulee nuo kääntymisjäljet ja tuonne ainakin joksikin aikaa ja sitten mennään kylvämähän tätä toista nyt etenkin, kun tää ei ole vielä kerinnyt kasvaa, että en tiedä pitäisikö vetää loput sitten tältä kuvakulmasta. Tätä kuvakulmaa enemmän muutenkin pyydetty. Tää on nyt vähän häju kohta lähteä tätä kylvämähän tästä kohtaa, mutta ja me onnistutaan kyllä, me onnistutaan vielä. Ja mä en loppupeleissä tosiaan tiedä, onko tää nopeampi taikka niinku mitenkään, kun tätä nyt ei vedä kuitenkaan sitten pitkäätti vaikka nää kylvää niinku samaakin niinku eri peltoina, niin onko tässä silleen, kuinka paljon tässä on silleen järkiä, mutta tavallaan jää nähtäväksi sitten, ja heti kun rikak kasvaa käytännössä tohon on jo vähän niinku kasvanutkin jotenkin, niin pitää heti sitten vetää ekalla kasvuvaiheella vissiin sillä viiderillä, eli tällä rikka tuhoajalaitteella niin sanotusti, mikä sen nimi nyt suomeksi onkaan. Se on viider, se on niinku
se on Rikatin, en minä tiedä silleen nimen. Nyt siellä on Rikat jotenkin kasva, vaikkei niinku ens viljakkaan vielä kasva. Pitääkö tosiaan ne viljat saada eikä kasvaa? Ja tää peli on muutenkin vähän tälleen rikki, kun noi kasvaa vähän tolleen niinku edellisessä vai sitä edellisessä osassa tätä sarjaa, niin todettiin kanssa, että on rikkoja, vaikkei niitä näy. Niin se on kyllä hyvin peestä, että niitä pitäisi käydä siellä vahtimassa, että onko niitä, ja sitten kun niitä ei näe, niin niitä on vaikea torjua, kun niitä ei näe, niin se on työläs. Se on työläs, harmi, kun tää peli on silleen vieläkin kuitenkin niin rikki. Mutta koitetaan pärjätä. Ja tässäkin kohtaa on vissi aikamoinen nousu, kun tää ei oikein meinaa mennä, tää reaktori. Tää olisi kiva, kun olisi tehokkaampi reaktori. Ai voi voi. Ei se joulupukki tuonut meille isompaa reaktoria. Joudumme pärjäämään tällä lusulla. Vaikka on nyt se lisää A-mod, ai kun näitä Valtra-modia, että siellä on enemmän renkahia ja kaikkea. Miten niitä voisi kyllä... Miten se meidän tuo rahatilanne, kun se on tommonen, niin... Mitä te ajattelette, että mitä meidän pitää niinku tehdä nyt käytännössä sitten kun nyt me aletaan saada enemmän rahaa? Niin pitäisikö meidän nostaa joku pikku kanala ja pistää tähän vasemmalle? En tiedä kuinka se sopii siihen, kuinka noi tontirajat on. Taikka pitääkö meidän uhrata vähän jopa tästä pellosta ja pistää joku kanala, koska kanala taitaa viedä kaikki sitä vähiten ja silti tuottaa ihan jees. Hevosaitaus vie aika paljon tilaa ja loppupeleissä tuottaminen se on niin hidasta. Navetta taitaa viedä kans aika paljon, muistaakseni. Entäs sitten se... Sikala. Siitä ei ole tietoa oikein tässä pelissä, kuinka vörtti se sikala olisi. Saa laittaa kommentteihin, että mitä me tehdään sitten, kun me saadaan vähän lisää rahaa. Toki on myös mahdollista ostaa reaktoria ja näin, mutta eikö meidän kannata ostaa jotain semmoista, mikä oikeasti tuottaa meille rahaa enemmän. Toki tällä pärjää, mutta vaikka onkin tosi niukasti ja niin mulla menee enemmän peliaikaa. Mut me pärjätään tällä, niin pistäkää hei kommentteihin, niin mitä te toivoisitte, että me hommattaa sitten tuossa, kun me aletaan saamaan enemmän rahaa. Toivottavasti sen jälkeen, kun nämä soijat on puitu ja myyty, niin meillä olisi jonkin verran jo rahaa. Niin mitkä olisi meidän niin kuin ensimmäiset viralliset niin kuin työllä hoidetut ensimmäiset investoinnit niin sanotusti? Pankahan kommentteihin. Nyt aloitetaan Timen lapsi tästä taas.
Ja täällä ollaan taas. Ei veri kuud alkaa ole homma valmista. Mä vähän vaihdoin sinne kuitenkin kuvakulmaan. Ihan sen takia, että oli itselle hyvää vaihtelua. Että tässä kuitenkin menee aika siis yllättävän paljon aikaa. Tässä kylvöoperaatiossakin täällä pelissä, mutta onneksi alkaa homma olemahan valmis. Ja näin tästä vielä viimeiset. Ja sitten olisi kylvetty ja me voitais koittaa saako viiderillä tuolta nyt hoidettua ja sitten, että onko tää nyt viide ja tuossakin heti mihinkä kylvetään, että kasvaako se niinku heti tässä käytännössä. Ja jos ei toimi vielä tästä poikes, niin toimipa se nyt sitten ainakin siitä, että saa sitten kun se on vilja kasvanut. Koska tää tulee kyllä yllättävän näkkiä tää roska. Mulla on toki plant crofti, mulla on kyllä fastillä. Että, mutta vaikka meillä on kyllä toi ihan perusaika on kyllä niinku hitaalla. Tää soijapapu on siitä hyvä niinku kuitenkin muuten kylvää, koska siemeniä menee suht vähän, mä en tiedä. Kyllä tuolla on kuitenkin sama litratilo, se on jännä, koska niitä on kaikkia siellä niinku ennäs yhtä paljon, niin siellä on kaikkia. Siellä on kaikkia sama määrä sillä lailla tuolla kylväkoneessa jotenkin. Niin. Sitten kun vaihtaa, niin tää sojahan pitäisi mennä ainakin vähiten, niin tuntuu, että eihän sitä mennyt tuohon paljon yhtään. Mutta tota, kyllä tuokin pitää silti kuitenkin pian täyttää ja tota... Mutta tuo nyt kuitenkin tuohon tuo reaktori ja koitetaan meidän viiden reaktoria, että täällä on 5 ja 100, niin tsekataan nopea, että onko tuollakin tosiaan 100. 100 tuo 5, sen näkee tosiaan tuolla oikealla alhaan tuon field info ja siellä 100% 5. Tässä ei vielä kyllä ole, niin kuin näkyy silmilläkin. Kerrankin se näyttää oikein, silloin kun sitä on, niin siinä on jo. Kun ei ole, niin ei ole. Niin katsotaan toimiiko toi viideri vielä, jos toimii, niin... Mä viidaankin sen siitä, mutta vedetään sen nyt varmaan sitten ilman timelapsia sitten se viidaaminen. Ei nyt aivan mun kuvaus SSD täyty aivan hullun lailla liikaa tästä ja näin. X-llä siitä ja sitten tää piti B-llä laittaa päälle kanssa. Ja tota... Tesmi tähän, toimiiko tämä vielä vai pitääkö täällä olla niinku viljaa jo kasvamassa B-llä päälle ja V-llä alaha. Kyllä katuaa. No, laitethan katoamahan. Ja noin vaan, ei tunnu mihinään. Ei vaan tuota, niin kyllä siinä joku tovi vierähti vaan siinäkin. Ja tuota, niin tuota toista puolta nyt käytännössä ei tarvinnut, niin siellä takana piti vähän käydä. Niin, nyt ei siellä ole edes niinku haukia, että koko pelto on tähän asti vedetty pois rikoista. Mutta saa nähdä, kyllä mä uskon, että niitä kasvaa vielä kerran takaisin. Että varmaan pitää toiseen kertaan vieläkin vetää, että tääkin saisi olla kyllä leviämpiä. Onhan tuossa tota peltoakin, mitä voisi ostaa. Et paljonkohan sillä muuten hintaa? Katsotaan. Eli tietokoneella peltoa ostetaan tosiaan, että mennään tänne karttaan, eli Eskillä. Painetaan X, kun tuo lukee toi länsi, tai voi painaa hiirellä täältä näin. Ja sitten täällä on näitä tontteja, sitten valitaan tontti, ja sitten voi ostaa. Ja näköjään on kyllä tosi kallis toi tontti, kun siinä kuuluu toi restauranttiakin ja näin. Niin toi ei ole ehkä kuitenkaan niin kannattava, toki siinä voisi olla sitten hyvin tilaa niin kuin navettaa ja näin, mutta mä en tiedä noita talojakaan tuolta, kun tuskin saa pois. Että tää on niin kuin halvempia enemmän kuitenkin, että tuo olisi sillä lailla järkevämpi, mutta olisi vaan kiva, kun saisi yhdistettyä vielä lisää peltoa. Mutta tosiaan niin kuin näette, niin kuin me ollaan nämä niin kuin yhdistetty ja vähän vielä isonnettu, niin me ollaan saatu jo aika paljon lisää tuosta, että... Mutta näköjään meillä on täälläkin aika paljon tonttia, että tota... Meillä on kyllä tilaa navetalla ja näistä, kun me saatais vaan sitten tasoitettua sitä maata toki kalliiksi tuloa, kun tässä on jotain ihme vuorta tai semmoista. Itse korkeuseroja harmillisesti tästä kartasta ei näje. Mutta niin, kuinka paljon isompi viideri maksaisi? Tää jaksaisi niinku vetää kuitenkin, mä sanoisin, viiders tuolta ja... Meillä on nyt niinku tämä. Tää on nyt 9 metriä, joo. Tää on 12. Tää on 15. Ei oo kuitenkaan paljon isompia hintaa. Niitä rahat, mutta... Se niin paljon vörtti kuitenkaan sitten. 120 heppaa se vaatii. Tuo 80. Paljonkohan meidän reaktori sitten itellä on... leased items. 90 heppaa ja 110. Ei ole oikein liikaa kyllä, mutta kyllä mä uskon, että silti jaksaa vetää. Mutta en tiedä, olisiko sekään vörtti. Te saatte ehdottaa tosiaan, mitä me sitten niinku
Sitten niin kuin ostettaisiin ensimmäisiä investointeja. Siellä ei viidejä ole missään. Me voitaisiin katsoa kontrakteja vielä tässä vaiheessa. Olisiko täällä niin kuin jotain fertilizing? Vielä 4. Siitä voisi olla aika helpot 18 tonnia. Ja tosiaan sinne oli tullut ilmasta vinkkiä, että kannattaa tyhjätä se niistä aineista se säiliö sitten ennen kuin niin meillä muuten löytyisi jo vehkeet, että meidän ei tarvitse edes niin tuhulta 2 tonnia. Toki ne on meillä liisottuja muutenkin, että mä en tiedä kannattaisiko se vaan ottaa nämä. Tuo on kuitenkin varmaan ehkä vähän isompi ja nopeammin hoituu ehkä tuolla raktorilla. En tiedä mikä renkaat siinä sitten niin ja tuossa. Field 4 with any type of fertilizer user on equipment or lease. Fertilizer, eli Field 4, tseka taas nopea, kuinka iso pelto, kuinka monta vuotta meillä, niin se on toi pelto, toi on kyllä tosi iso, se on lähes tulkoon ton kasin kokoinen, mutta en tiedä. Tuossa menee kyllä kauan ja monta säiliöllistä, ainakin jos täällä meidän omalla ajaisi, niin toki siinä on aika lähellä toi limesteissä, no ei kyllä ole kyllä kumpikaan kovin lähellä, tää on vähän lähempänä kyllä. En tiedä. Musta tuntuu, että me voitaisiin jättää tämä episodi nyt tässä vaiheessa tähän, ja te saatte kommentteihin pistää, että meille vähän tuumauksia, että mitä me niin kuin, tehdään seuraavassa osassa oikeasti, niin kuin, että mihinkä meidän kannattaisi käyttää rahaa, no mitä meidän kannattaa seuraavaksi tehdä, niin te saatte nyt sillä lailla päättää, ja koittakaa niin kuin, vähän sellata itsekin siellä niin kuin, niitä kommentteja, painakaa enemmän tykkäyksiä niin semmoiselle asialle, minkä te haluatte tapahtuvan, ja vähemmän tykkäyksiä semmoiselle, minkä ette halua tapahtuvan, niin saa sitten mäkin sieltä vähän paremmin katsottua niitä sitten, niin ei mun tarvi sieltä yrittää laskea, että mitä on niinku ehdotettu eniten tavallansa. Niin, tehdään sillä lailla. Nyt metsi kiittää ja kuittaa tämän videon osalta, mennään ensi videossa ja missäkin nähdäänkään, se olisi moikka moi, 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 piu, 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 piu.